tänne. Oikein hyvää alkavaa vuotta teille kaikille ja ajattelin aloittaa saliharrastuksen niin kuin muutama muu tuhat suomalaista näin tammikuussa. Kyllä me nyt lihakset ajateltiin tänä vuonna hommalla. Meille on tullut Sergio suoraan Meksikosta ja mennään hänen opeillaan nyt selkäreeni. Selkäreeni meillä olisi tänään ollut ja Niin. Sergio, do you want to say something? Hey, it's a pleasure to stay here today with all team for do a special back workout. It's a pleasure come back to Finland and, you know, share the time with these race horses. Es un placer estar aquí hoy, bueno, con toda esta gente. Para la gente de México hablo en español. Es uno de los mejores grupos de entrenamiento. Estamos en uno de los gimnasios, pues eso, más fuertes para lo que es el atleta. Y nada, vamos a hacer un entrenamiento, pues eso, de espalda para hoy. Y nada, lo vamos a compartir con todos vosotros para que lo podáis hacer en vuestro gimnasio. Try this in this gym. Sí, vamos. Yes, all the way, perfect. Two. Yes. Three. Perfect. Four. All the way, all the way. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Squeeze. Ten. All the way, perfect. Ten more. One. Yes, perfect. Oh yeah. All the way. Yeah. This is the big mistake do every people, you know. No, do all the way. And you squeeze the muscle when do all the way, you know, when the shoulders go down and in this moment squeeze the really muscle, you know. Vähän mennäs liikkuvuus vaan. Liikkuvuus ei mennyt riittää. Mä en viittinyt liikaa sitten nostaa tuolta niin kuin itseäni pystyyn, mutta kyllä se tulee sieltä, kun vaan vetää tarpeeksi lapoja yhteen. Sergiohan on siis Jarin todella hyvä ystävä ja on täällä nyt vierailulla täällä Suomessa. Come on bro. One, two, fight with me. One, two, perfect. One, two, three. One, two, four. One, two, five. One, two, six. One, two, all the way, all the way. Yes. Good. One, two, three. All the way. Four, five, all the way. Six, come on. Seven, eight, nine. Good. Oh yeah. Justiin käytiin Jarin kanssa katsomassa tekniikoita justiin tässä kyseisessäkin, että ei nosteta rintaa tossa liikkeen liian pystyyn, mutta jotenkin on niin varovainen ja sitten se meinaa aina jäädä vähän vajaaksi toi liike. Mutta mennään nyt miten maassa maan tavalla ja hyvältä tää tuntuu. Mutta meillä tosin oli Jarin kanssa täällä. Jari teki mulle henkilökohtaisen ohjauksen. Katsottiin vähän tuolle selälle liikkeitä ja kokeillaan uusia juttuja tähän vuoteen sen osalta. Ja kaikki reenit, niin kuin selkäreenit, rakennettiin sellaiseksi nyt, että ne palvelee varmasti mua. Hyvä. Okay, you push. No seconds for a squeeze, only push. And I go down with my hand. Yeah. Okay? Yeah. 10 reps, only 10 reps. All the way. Yes, one. Fight with me, fight, fight, fight. Yes. Now it's perfect. Fight. Four. Five, all the way. Six, yes. Seven, good. Eight, fight with me. Nine, one more. Boom, oh, yes. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Yeah.
Nyt lisättiin painoa aika raakasti lisää. Ja 13, 5 ja 10. Ja aina 2 sekunnin pidolla. First three reps is regular, no squeeze. After these 3 reps, yeah. Second 3 reps, squeeze, okay? Yeah. Because yeah. You have more weight. You can try. Yeah, let's go. Shh. All the way. Shh. All the way. Come on. 1, 2, 3. Come on. 1, 2. 1, 2. Come on, all the way. 1, 2. Perfect. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Come on. 1, 2. One more. 1, 2. Perfect. 5 more. Come on. 1, 2. Come on. Let's go. One, two. Come on. No, hang on. Okay. All right. Tää on eka päivä. Pienet selitykset tähän väliin, mutta eka päivä, kun on saanut vähän sinne päin syötyä. Mä olin noroviruksessa. Noroviruksessa juuri. Niin. Vittu lihaksesta loppu kaikki. Se ei vaan liikkunut. Ei se liiku kyllä koistisellakaan ja sillä ei oo edes ollut norovirusta. Norovirus on muuten tautina semmonen, että tekis oikeesti mieli kuolla. Se on ihan kauheeta. 6 tuntia täyttä tykitystä. Maksensin niin paljon, että tuli verta jo. Kurkku meni ihan rikki. Niin. Se alkoi viime keskiviikko torstain välisenä yönä ja nyt on siis maanantai. Tänään on eka päivä, kun mä oon syönyt ns. Normaalisti. Väkisin kyllä tänäänkin vielä. Syönyt kuitenkin. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Good. 8. Joo, kisosta on nyt mitä on, ja siinä kevenneltiin, treenattiin kyllä semmonen 4 kertaa viikossa, mutta aika iisisti, ruokavalion kanssa aika iisisti, paino on semmonen 101-102, ihan semisiisti, ja nyt tänään on se päivä, 6.1. kun on levot taas levätty ja annettu ropalle sitä lepoa ja on aika ruveta taas treenaamaan sillä lailla kehittävästi ja niin tänä vuonna myös tulee vähän enemmän näitä treenivideoita, niitä ei ole nyt hetkeen tullut, niin te olette niitä toivonut, niin me tehdään myös nyt näitä treenivideoita. Tästä tää taas lähtee. Mukavaa. Tai nyt tuntuu siltä, kun näin niin kuin lepoviikon, totaalilepoviikon jälkeen vielä tuntuu niin kuin ei olisi ikinä salilla käynyt, mutta loppuviikosta se jo muutaman reenin saa alle, niin loppuviikosta jo taas voi ehkä ruveta etäisesti tuntumaan jopa kehonrakentajalta. Mutta jatketaan. When you go up, I want to put more weight. You know? Okay. Yeah. Do 1 rep, 3 reps, of course. Yeah. 3 reps, take out more weight. Okay. 10 reps. Yeah. Right? Yeah. 1,
two, three. Yes. One plate more. Yes, let's go. One, two, three. One, two, three. Five reps. Let's go, Modis. More weight, more reps. Come on. One, two, kill it. Three, come on. Four, one more. Yes, one plate. Yes. Four, perfect, bro. Five, squeeze, yes. Six, seven, seven, eight, nine, ten, one, two, three. Se vetää painaa tuota olkapäätä oikein kunnolla. Kun kokeilin tota Meksikon pojan tyyliä, mutta oma tyyli menee paremmin. Kato mun oma tyyli. Last one. Two. Enemmän painoa. Two. How many reps? 20. Taita vähän. Älä nyt saatana vittu, tää kostautuu kaikille kylpä. No pois. No kostautuu, jos tehdään selällä. Ei mun tarvitse. Two seconds.
2 seconds. 1, 2, yes! 1, 2, perfect! Now! 1, 2, perfect! 1, 2, squeeze the muscle, all time feeling, feeling! Mitä mä sanon siitä painosta? Come on! Boom! Big back, big back! Focus on this, big back! Yes! My name is Big Back. Big Buck. Big Mac. Now Big Balloon. Do you say now Big Balloon? No Big Buck. Do you say Big Mac? Big Balloon. Big Mac. Big Mac. Big Mac like hamburger. Mac, like a hamburger. Yeah. Jos saat tämmöset verkkihommakin mukaan siihen, niin mut se on semmoinen, että täytyy muistaa se, että sehän niin naisille eikä miehille se video. And one use it in this day, you know. Yeah. For me, in this direction, is perfect, you know. Yeah. For building muscle, only for 45 minutes, 50, more or less, nothing more. First and second exercise, power. Another exercise, no 3 sets or 4 sets, yeah. You know. No, only feeling the muscle. When you don't can do perfect, change another exercise, you know. Thank you very much. Thank you. Yeah. Perfect. Perfect workout, yeah, bro. You. Thank you, bro. Thank you. Yeah. Woo. Very good. Yeah. Yeah. Feeling. Yeah. The most important is feeling the muscle. Yeah. If don't can feel in the muscle, don't do nothing. Yeah. Next time you come to Finland, I'll have that. Yes, of course. Then I of course. Back. No, you know, it's. I talk with Matthias in the morning. No magic, no secrets. Yeah. Only do that and repeat and recovery. Yeah. You know, nothing more. People thinking, you have the secret. You have some, you know, supplements or a perfect diet or no. This is do perfect workout. Eat, recovery, and come back to the gym. No more secrets. And time, you secret know. Secret is do it hard. Yes. Eat enough. Yes. And then the rest. Yes, enough. Yes. In the morning, come to the do the legs. Okay. Tomorrow is totally, you know, for recovery. Mm. No training, eat, and rest, you know, all day. Lot of people, no. Tomorrow, I am the warrior. Return to the gym and, you know, do the... A lot of workout and no recovery, you know. The muscles you stimulated today, if you come tomorrow, don't recovery. Don't do nothing good, you know. For building the muscle, if you go in shape, it's different. But for building the muscle, okay, one day and one day rest is the best for recovery. Thank you, my family of Finland. A big hug and love for all. One life. Peace. Okay, my name is Big Mac.